Oletteko menettäneet järkenne? Näin en kysy tietystikään BenTVn katsojilta, mutta näin kysyin maan hallitukselta viime perjantain eduskuntapuheessani. Kyse on siitä, että koronakriisi on merkinnyt valtavaa voimainponnistusta sote-ammattilaisille kaikilla tasoilla. Ja kuitenkin, vaikka koronakriisi tulee jättämään pitkän jäljen hoitovelkaa, väsymysvelkaa, ylityövelkaa, niin kaiken tämän keskelle hallitus pänkkäpäisesti punkee eteenpäin valtavaa hallintoremonttia ja sote-uudistusta, joka ei edes ratkaise hoitoon pääsyyn liittyviä ongelmia. Kyse on myös rahasta. Koronakriisi on merkinnyt ja merkitsee kymmenien miljardien lisävelanottoa. Kuitenkin hallitus on tekemässä sote-uudistusta, joka lähivuosina tulee merkitsee satojen miljoonien eurojen, ehkä miljardien lisäkustannusta veronmaksajille. No tähän eilen komitea pohti sitten omaa maakuntaveroa. Komitea ei sitä päätynyt esittämään, mutta Suomen vasemmistolaisimmat puolueet, eli vihreät ja vasemmistoliitto, kiirehtivät maakuntaveroa. Valtiovarainministeri Vanhanen sanoi, että ei kokonaisverorasitus nouse, koska vastaavasti alennetaan valtionveroa. Kuka uskoo? En minä ainakaan. Minkä mukaan alennetaan? Jos yksi maakunta korottaa paljon omaa maakuntaveroaan, niin sittenkö kaikkien valtionvero alennetaan? Uskoko ken haluaa. Talouteen liittyy muuten kehysriihi, joka on heti huhtikuun 21. ja 2. päivä. Siellä pitäisi tehdä kovia talouspäätöksiä, millä talouskasvua ja työllisyyttä tuetaan. Jopa keskustan varapuheenjohtaja Petri Honkonen sanoi helmikuun 20. päivä, että jo riittää höpö-höpö politiikka. Nyt jokainen voi sitten jäädä odottamaan, että tuleeko sieltä kovia talouskasvuja, kasvua ja työllisyyttä tukevia päätöksiä. Minä väitän, ei tule. Toinen aihe. Media toitottaa, että kokoomuksella menee huonosti. Ei muuten mene. Annan sitä kaksi tuoretta näyttöä. Ensinnäkin kunnaisvaalien ehdokasmäärät. Kokoomus piti suunnilleen pintansa viime kertaiseen nähden. Mutta ajatelkaa, kepulla ja demareilla ehdokasmäärät putosivat yli 1000 ehdokkaalla. Ja puhutaan siis noin 5-6000 ehdokasta. Siis yli 1000 ehdokasta vähemmän on sekä demareilla että kepulla. Kokoomuksella noin entinen määrä. Toinen näyttö. Valtion nuorisoneuvosto teetti taloustutkimuksella nuorisokallupin. Kokoomus ja vihreät kärjessä. Mutta kokoomuksen kannatus edellisvaalien gallupista oli noussut noin 5 prosenttiyksiköllä. Vihreiden oli pudonnut noin 6 prosenttiyksiköllä. Vastaavasti perussuomalaisilla oli myös nousua noin 5 prosenttiyksikköä, mutta kepulla miinusta yli 6 prosenttia. Eli pitää sanoa, että tämän gallupin valossa tilanne ei ole huono, päinvastoin näyttää hyvältä. Mitä vaalien ajankohtaan tulee, oli tietysti massiivinen epäonnistuminen hallitukselta, että vaalit jouduttiin viime hetkellä siirtämään. Itse en jaksa kauheasti nyt kiikkoilla siitä, oliko päätös tarpeen vai ei. Siinä tilanteessa se oli varmaan tarpeen, mutta vasta silloin tavoiteltuna vaalipäivänä, huhtikuun 18. päivä tiedämme, olisiko silloin voitu turvallisesti vaalit pitää. Toivottavasti ainakin kesäkuussa voidaan ja tämä korona pikkuhiljaa hellittää. Ei muuta. Moi.